La mi friend, I love you. Kiss me, you love otomiro. I love, love o mi. I love oto, kiss me, you miro. I love o, love otomi. Oh, kiss me, love me, you. I love oto, friend otomi. Love me, you. I love you. Oh, kiss me, you love otomi. On rakkauden talve ihme maassa, on pyhän päivän rakkauden. On lähimmäisen sydän ystäväinen, on rakkauden ystävä tuo. I love you, love me, rakkauden ystävä tuo. Thank you me, rakkauden, on lämpöinen ystävä tuo. Ystävänsä rakkauden, on lämmin sydän tuo ainainen. Love me Christmas, I love you. Oh kiss me love, oh I love you. Friend love me, I love you. Love both, kiss me you. Love oh friend, to love oh to me do. Love oh I love, kiss me you. Thank you. Lapsi, perehtä mua. Hyviä pyhää päiväaikaa teille. Laamia.